Tänään tässä luvassa hiukan erilaista videoa. Grillataan tänään. Kohta näette mitä tehdään eka. Tosiaankin ollaan menossa grillille. Täällä on tehnyt lumitöitä. Tää on vähän itäinen surprise. Ei meillä tämmösiä videoita oo ennen mun kanavalla ollut. Mä menin lupaa tehdä jotain uutta ja sit saatiinkin idea, että pitää vaan ruveta tota grilliä vielä lapioimaan. Mulla on tässä puita ja paperia ja kohta kun videota vähän sytytyksestä. Uutta yritystä. Ei se tietenkään syttynyt. No. Toivotaan nyt syttyisi. Miettikö ihmiset, että yksi niistä elämän pienistä asioista on se, että no nyt oma se syttyi kolmannelle yrittämällä, eka yrittämällä ei kuvaamatta sitten ja myös kolmas yrittämä, mutta voitteko te sanoa, että tämä maisema olisi kovin huono? En mäkään voi sanoa. Ja mikä sen parempaa niin sanotusti tälleen, kun nautitaan hyvistä maisemista, istutaan luonnon helmos, kuunnellaan rauhallisia ääniä, niin sehän on Coca-Cola. Tosin se ei kyllä ehkä oo se, mitä kaikki haluaa luonnossa, mutta kyllä se nyt makkaran kanssa sopii ja mulla on tossa vielä itse tehty hirvimakkaraa, niin ei siis mun tekemään, mutta yhden toisen tekemään ja sitä päästään niinku testailemaan videon loppupuolella. Muista siis katsoa videon loppuun asti. Pistä tykkäys, jos tää on hyvä video. Joo. Tosiaan, tässä nämä makkarat. Mä laitan, avaan tän paketin ja pistän ne sulaa tohon johonkin vierelle. Kuvataan siitä kohta pikkusen, mutta vielä ei päästä maistamaan. Mutta kohta päästään. Nyt olis makkarat niin sanottu siinä sulamisvaiheessa. Tai no ei sulamisvaiheessa, ne on aivan jääs niinku näette, mutta miten sanotaan? Ne pikkuhiljaa on tulos sit kuitenkin. Näitä kun tälleen välillä tästä näin laittelee, niin nää on vielä ihan kivikovia, mut kyllä ne tosta lämpenee. Tai yhdestä pintaa kotsulla. Tää on oikeesti jotain. Makkarat rupeasi pikkuina lämpenemään, sulamaan. Ihan tää nyt hienoa, tavallaan. Mä kaipasin rentoutumista ja pitkän lumityöiden päätteeksi, niin mikäs sen parempaa. Elikkä otetaan tästä ihan, mä en tykkää kuorineen makkarasta, niin mä kuorintaan. Hirvimakkara. Haju erittäin hyvä, maista taas. Ai että tää on hyvä tälleen nuotiolla. Kiitos kun katselit videon. Nähdään seuraavassa. Moro. Makekuista. Nähdään tulevilla videoilla ja silmällä.